Tervehdys YouTube. Se olisi taas se aika kesästä, kun starttaa vajaa tusina. Kyllä vain. Elikkä olen tässä juuri lähdössä vajaa tusinaan, joka on niin kuin edellisenäkin vuonna, eli viime vuonna Sotkamossa, Sotkamon sykkeessä. Mulla olisi tässä kilsoa semmonen 700. Mutta mä oon yrittänyt niinku motivoida itteeni näissä, kun mehän käytiin siellä Haaparannassa. Ei tästä ole montaa viikkoa. Käytiin Haaparannassa ja takaisin. Niin se ajaminen, se oli aivan kauheeta. Mutta mä oon nyt yrittänyt motivoida itteeni sillä, että se on vähän niin kuin ajas meiltä Lohjalta Helsinki joku vähän päälle 50 kilsaa. Mä oon motivoinut itteeni, että ei se ole kuin 7 kertaa Helsinkiin ja takaisin. Niinku, yhteensä niinku 14. No 7 kertaa edes takaisin. Saman verran. Sitten tulee semmonen vähän reilu 700 kilsaa. Mä oon yrittänyt motivoida sitä nyt itselleni, että se on lyhyt matka toi 700 kilsaa. Mut ei nyt tehdä tästä aloituksesta mitään sen surrealisempaa. Mä en tiedä mikä sana se on. Mutta nyt mä lähden Hyvinkäälle. Ja no te näette sit kuka tulee Hyvinkäältä kyytiin. Hyvinkäällä siis. Haistaaks? Tukka vähän huolesta. Onks tukka huolesta? Mä en viitti näyttää oma tukkaa. Se näyttää ihan vanhan miehen tukan. Pepe, pelaaja Roope, mikä ikinä onkaan. Joo. Vihdoinkin Sotkamossa. Itse asiassa vähän Sotkamosta eteenpäin. Mä en tunne mun persettä. Isi-Mika ja heti. Siellä on... Missä se on? En mä tiedä. Isi-Mika. Jotain ne puhuu sieltä. Totta tosiaan nyt saavuttiin. Vähän on sateinen ilma, mutta ei haittaa. Tää mesta näyttää yhtä hyvältä kuin viime vuonna. Ihan uskomatonta. Tätä mä oon kaivannut. Tota laituria. Ja tota saunaa. Vaikka eihän me mikään saunoja on, mutta... Tää on nyt se, mitä mä oon vuoden odottanut. Että mä pääsen tänne. Näitten tyyppien kanssa. En tiedä mikä se oli. Joku täällä lorottaa. Tulikohan mulla alle jotain? Häh? Täällä on hyttynen. Kuuleeks te? Mut joka tapauksessa. Mä lähden nyt nukkuu vähäksi aikaa. Sitten mä rupeen nauttimaan mökkiviikonlopusta. 3 tunnin unet, olisiko ne ollut 3 vai 4 tuntia, niin oudosti se tuo virtaa sitten ihmiseen, kyllä vain. Itse asiassa mä heräsin siihen, kun joku narisutteli näitä hirsiä täällä. Se oli toi mies tuossa tolpan takana. Naama ei näe, mutta tapaus on GTX Jokke. Jokke tuli kyläilemään. Se tuli vajaaseen tusinaan. Ja tässä nyt kovin odotellaan näitä meitä Haaparannan kävijöitä. Heidän pitäisi saapua tuossa tunnin päästä. Pepe halusi ilmeisesti sanoa jotain, näytti ihan siltä. Tää on teille kaikille. Se oli teille kaikille. Ei sulle. Ei, se oli kyllä teille kaikille. Pepe vihaa teitä. Se vihaa teitä. Käykää pistää alaperutta. Joo, tää on taas Tuomasta. Ei järjen häivääkään hänen kommenteissaan. Kolman aikaa on suut lähellä ja nyt on tunti mennyt, että tästä fyysinen auto kohta tulee saapua. Tää on meidän ateripuudutusmatka. GTX Jokke, GTX Jokke. Tilatkaa mukana. Vanha juttu vai? Todellakin. Mulle se kortti takaa. Niin, unohde. Tervehdys. Mitä te suunnittelette? Me raiskataan sut nyt. Okei, käy muulla. Sä tarvitset meikkaa. Mä tarvitsen meikkaa. Sä voit syödä. Jyri on tullut meikkaa, mutta tänään vedetään semmosit kajalit ja ripsivärit isille. Rock on! Hei, mä tuun pelaan kanssa. Kyllä. Mitä teet tuossa on? Mä siis niinku...
poltteleeks? Aivan vitusti. Meillä tuli tuolla jälkipoltteena. Älä ruotana. Puhenee vaan niinku. Siinä on dippi. Paljon siinä on kovilla. Tässä. Kun ei pojat osaa syödä sipsejä. Niin, sanoo mies, joka ei maistanut ollenkaan. Mulla on semmosia miotoja habanerosipsejä tuolla. Ei huudella sieltä vieraisiin pöytiin. Pakko oli. Tämän pelin tarjoaa Cranberry Swing. Au mun polvet. Onko tässä juustoa? Juusto in chipsi. Ai. Oh my. Jokke, mun komero on sit siinä sun... Onko se sun karhupakki? Näyttää niin väärää. Se on vielä kohdalla. Ei nyt ole allergialääkkeessä. Ei nyt vielä. Pelotaanko me nyt? Ei mitään. Tää menee tässä kohtaa poikki, se on moro. Mä en kyllä antaisi sähkökeskustella sisällä. Ethän säkään antaisi Tomi. Joo. Älä anna, kielläsi. Sit sä kiellät sen jälkeen nuuskan. Niin, nuuskan. Muita häiritsee se kun toi. Toinen toi tätä huulua. Häiritsee, kun sulla on jotain tuolla huulua. Pokeri. No, mikä se? Mutta et sä jo tottunut siihen kysymykseen, että mikä huulas? Isi johtaa. Ylivoimaisesti. Tässä on kympit. Siis Eetu Pölli. 2 euroset. Ei miten se nyt? Eurot, 2 euroset, vitoset ja kympit. Joo. Eetu Pölli noin tuolta chippilaudasta. En mä näytä teidän muiden chippejä, kun mä okei. viime näkemästä Blindikas on kasvanut. Tähän ei liity siihen. Sulla on diili. Shut up. Okei. Tänään tossa tällä eroit vähän Tähän ei liity mitenkään se, että mä pistin... Ei mitään. Mä oon johdolla. Isi voittaa. Hyvä meininki. Kaikki hyvin. Romaitsin pokerin nurkkaan kanssa. Pelataan pokeria. Mä otin just tästä. Jos on ässät, niin kannattaa maksaa. Jos on kakkoset, niin ei välttämättä. Mut voi silloinkin maksaa, jos haluu. Usko se toimii. 4 euroa. Mikä nyt hävitkö kaikki? Sä huolta. Se on mitä hän. Näytä muikin. Väri. Joo. Se on ihan hyvä käsi. Kakkospari. Se kuuluisa. Hyvä. Mä arvasin sun toisen kortin. Arvasit. Niin, Mä puhun koko ajan kakkoskutosesta ja kakkosseitsemästä. ja onks nyt viimeinen? Haluatko sekoittaa, sä oot niin hyvä siinä. Tomi voi. Kerro kuinka hyvä mä oon. Tiedätkö sä kuinka hyvä mä oon? Tykkobiisi. Kamera käyttää. Ei vittu näihin paskoihin ei saa niistä. Se on se feikki. Mulla on, mut se ei enää toimi. Mä oon maksanut sit euron. Sit se toimii. Sit se ei enää toimi. Pokeriturnaus jäähyllä. Meillä on ilmeisesti teknisiä ongelmia siinä striimissä vai miksi se lähde pyörii? Ei oo netti. Ei oo nettiä. Meillä ei oo netti. Kauta paskoitteko te meni? Taas. Joo, netti on paska. Nyt aletaan grillaamaan. Aurinko hyveilee mun kehoa. Hyveilee. Tässä tuli kaunis ilma loppujen lopuksi. Siinä aikaa kun me otettiin tossa päikkäreitä, vettä tuli niin jumalattomasti. Lähdetään tutustumaan tähän grillikotaan. Mitä? Siis mä katsoin joku säädöstä, että pitäisi tulla lauantaiksi joku hirveä helleaalto. Se tulee vasta ensi viikolla. Nyt. Ensi viikolla. Ensi viikolla tulee hellettä. Silloin onneksi teille täällä. Ei todellakaan. Tästä sä et hommaa tämmösiä. Ei ole enää tänään täällä. Täällä on aika Tätä kaukisää. seksikäs, lämmin ilma. Näenkin tähän. Mut hei, rillataan. Tänään me nähdään, kun Mika tekee takaperivoltin. Todellakin. Takaperin poltti etuperin. Wow. What? On muuten hiljasta. Torstai-ilta on kääntynyt itse asiassa. Mikä se kello on? Miksi mun lukee täällä Zumba?
Niin se oli joke. Kello 20:02. Pistettiin testistriimi pystyyn. Ja se toimii hyvin ja teitä on siellä kiitettävästi. Tuolla on muuten kuu. Missä sä oot, kuu? Tuolla se pitäisi olla jossain. Tuolla. Tuo on nyt V-logia etukas hetkeksi grillaa. Kyllä näy mitään. Tuolla muuten näkyy ehkä vähän paremmin. Pistetään ihan just poikki. Ihan just. Te näette nyt vaan vilauksen lihasta. Tää on muuten taas edellisvuoden toisintoa. Mutta meiltä puuttuu Harri. Niin, Harri puuttuu. Harri puuttuu. Hei vittu, mun kamera on tossa. Nyt täytyy oikeesti. Mä kävin äsken yrittämässä. Äsken kävin taas Eetun kanssa sängyssä. Kyllä, kävin Eetun kanssa sängyssä. Mentiin Eetun kanssa nukkumaan eri sänkyyn. Räpläsin puhelinta siinä, vähän räpläsin puhelinta. Ja ei vittu, ei vaan tuu uni. Se on tää paikka jotenkin kirottu. Täällä ei tuu uni, vaikka toi... Nyt toi ilma on tosi synkkä, harmaa, sateinen, kostea. Mut ei tullut uni, joten ylös tuolta kolosta. Miten näkyykö se tuolta? Tosta kolosta, tosta, jostain. Kiipesin ylös ja Loguakittihän täällä pitää yllä striimiä Pampuuser kautta Vajaatusina. Niin tulin sieltä ja ajattelin, että otetaan nyt vähän iltamyssy. Ei jaksa puhua. Mut joka tapauksessa aamupesu. Päivän tärkein pesu, niin kuin aamupala. Toisinto ehkä edellisvuoden videosta, mutta kohta tätä uimaa. Todellakin. Koska ei näy tässä näytössä. Uimaan lähdetään. Tässä aistaa se. Huomenna meillä ei ole konetta. Koska meiltä lähtee kone ilmeisesti huomenna ja me ei saada läppäriä mistään. Me ei saada mistään käyttöön läppäriä. Ai mikä tää? No tää on vittu hapankorppu. Ai miksi mulla ei mitään päällä? Koska mä unohdin ostaa. Herbalisti. Menisikö tappaa itsensä? Vähän menisin kompuroida. Mut ei, nyt on oikeasti 20 minuutin uimatauko. Silloin viime vuonna tää ilma oli todellakin erilainen. Tää oli paljon kirkkaampi. Nyt tää on tosi harmaa. Tää on yhtä harmaa kuin Tainin kaihi silmässä. Voi kuvitella, kun kylmää toi vesi on. Se voi. Tää on tuuleekin vielä. Kenenköhän kengät mulla on jalassa? Nää on ihan vitun pienet. Se on varmaan jonkun joukon. Se on semmonen saatana. Oikeesti tähän aikaan päivästä viime vuonna paistoi aurinko. Se oli 7 kello silloin. Nyt se on vasta 4:30. Niin jo. Kato, kun ei nää nuoret vloggaajat osaa näitä kelloaikoja. Olisiko tuo sauna vielä lämmin? Kerro katso. Sauna. Kävin mä muuten sauna silloin? Kävin. Kerro katso, onko täällä yhtään lämpöä. Sauna. No ei tää kyllä vittu. No ei oo, se nyt siis on siellä varmaan kuin 30 astetta. On siellä 30 astetta. Joo, ei me päästä saunaan. Jos me ei tää löydy, niin se kiuas nauraa meille. Yöperhosi keskellä päivää. Mikä vittu se oli? Mikä vittu? Anteeksi. Nyt tuli ihan vitun spooky juttu tossa. Onko tuo käärme?
Jyri, mä taisin nähdä käärmeen. Musta tuntuu, että mä näin just käärmeen. Eihän se nyt vittu voi mikään muu olla. Se tuli tosta rappusten välistä. Tosta välistä itse asiassa. Älä nyt viitti manailla siinä. Juu, sit se meni takas sisään. Tai sit mä oon oikeesti ihan helvetin harhoissani. Se oli käärme, vesikäärme, joka luikertelee meidän ihomme sisälle ja tekee meistä kauniita. Jos perseen kautta pääsee ihon alle, niin... Mä toistan nyt todellakin. Tää mun kamera ei ole mikään Action Jackson kamera. Jotenka mua vähän pelottaa pitää tätä mun varmoissa näpeissä. Tässä on tää. Mikä? Tää me pidetään kourassa, kun mennään tonne. Pistää valovia päälle. Ja pistää sen hanuri. Todella. Mä ärsyttää se käärme nyt tuolla. Ei nyt tänne tuu. Kyllä se tui tuolla. Se on tuolla rappusten alla. Niin, kyllä se tui tuolla. No, ihan kun se uskaltais tulla. Mut joo, ilma on tosiaankin erilainen kuin vuosi sitten suurin piirtein samaan aikaan. 2 tuntia taaksepäin, eteenpäin. Vuorokauden joo, okei, mä menen uimaan. Katsotaanko, joo. Harri, tää on sulle. Siis tää meidän... Ei toi nuuska, vaan tää meidän uintireissu. Ei, mutta sen kunniaksi me otetaan nyt. Lokuri päätti vielä korostaa sitä juhlallisuutta. Mistä nuuskat huulee. Tosi sulosta. Ei mitään. Katsotaan. Laitetaan tuohon. Mäkin voisin taas laittaa se jotenkin tolleen. Tulin. Hyvä persi. Tuonne eteenpäin tuohon. Okei. Ei mitään mahaa, vaan sulava liike. Meet sä eka? Mä menen eka. Vai mennään vaan yhdessä? Okei, mä pystyn Monen kuvaamaan näin. nyt. Monen. 3 on. 3. 1, 2, 3! Fuck me! Vittu, tuli värvätty. Mitä vittuu, Jyri? Jätkä heitti joukon. Heitä vai? Heitti, tuli pohkeet edellä. No niin, nyt on uimiset uitu. Tuli oikeesti tosi virkeä olo. Kiitos järvelle, mutta... Vittu Hyttynen. Ja mikä sä oot? Hyttynen. Mennään tuohon sisälle. Eetu nukkuu. Tuolla jossain takana. Mä laitan pyyhkeen kuivuu, sit mä menen takas ylös. Nyt joku isompi karhu. Mitä jos heittää sinapit silmiin? Missä kohtaa mä kuvasin? Niin, me käytiin siellä uimassa. Nyt me ollaan hajoltu tässä kamera edessä ja me oikeesti, minä ryssäsin tän koko homman. Et sä ryssinyt, me ollaan taas back in business. Miksi me vaan voidaan mennä Siikatko miten toi nukkumaan? tulee viiveellä? Kato, mä heilutaan nyt kättä. Nyt. Moi Mika. Sä nukut. Onks darra? Hyvä. Koko
koko ajan zoomin päällä vai kasvaako mun pää? Se tosiaankin kasvaa niin kuva kuvalta. Hiukan hiukan ranta. Hiukan ranta. Suuri vaalea hyljä. The Great White Whale. Tää on niin hämärä laitos kyllä. Kylmät verät. Kiitos. Mullekin mä kuulen. What you do? Niin mut Greenpeace ei kannata sotkea tähän. Fuck me. Hiukan rannassa. Kiikatkaa nyt tonne. Ei se koskaan välity. Se on se vitun rinne. Ei se sama tunne välity tästä teille kuin mitä mä näen sen tästä. Tuolla meni tosiaankin toverimme. Mitä me tehdään tää maa? Katsotaan kuinka pitkällä noi ihmiset on. Mitä helvettiä? Onks toi noin matalaa tonne asti? Vittu, muurahaisin jalka täysin. Ei saatana, mua jalka tätä muurahaisi ihan täynnä. Se oikeesti, kattokaa nyt tätä pohjaa. Tää on niinku noin 200-300 metriä tonne päin. Tämmöstä. Nääks te? Miks mä en näe? Tämmöstä hiekkapohjaa. Joo, mä tiedän, mä olen tuhonnut mun kenkäni. Kyllä. Mä oon tuhonnut vaatteet päällä uimaan. Ei hyvä. Mutta kohta mökille ja reitsit. Yrittäessä arvoa äidille täällä. Nyt kannattaa mennä Perjantai-ilta. Pokeriturnaus takana. Voittajana selvittiin. Hyväisi. Tuomo finaalissa. Pisteet Tuomolle. Pelasi rohkeasti, mutta niin kuin aina parempi voittaa. Nyt suuntaamme uimaan. Mitä täällä? No! Loppuu se blokaaminen! Ei kun mä just vasta kerron, kun mä voitin sut pokerissa! Mä olin toinen! Niin mä sanoinkin, että sä olit ihan hyvä vastus, mut parempi voitti! Muistan, että kakkonen on parempi kuin ykkönen! En ymmärrä! No joka tapauksessa tuli voiton uinnille. Siellä saunakin ehkä lämmin. Tini sanoi, että sauna ehkä lämmin. Tää kun on niin saatana kova saunomaa, että kun nyt on jo kuuma. Me tein aikaisemmin sitä, että yritetään saada pehmitettyä. Huoltojoukot! Gay! Ei, siellä on Jorin huolto meneillään. Joo, Onko mä istun liian paljon koneella? Miehen hiirikäsi on oikeesti jumissa lavoista lähtien. Jätkän hiirikäsi jumissa lavosta lähtien. Tuu Jori, lopeta se runkkaaminen. Mikä? Onko joku radio? Liikenteeseen Suomen virallinen ainoa Pasi-radio. Kiikatkaa tonne. Pasi Vera soi nyt siellä. Kesä! Turkkala! Tiny! Katos naamaa. Äsken toi vaan kutikkaa. Tonne. Tuu. Sit nauhoit. Tämäkin mulla Pojat. Ylös kuvaa poikki. Oi helvetti. Tule Jokke. Tule kanssamme. Tää on semmonen niin paljon ötökei. Soudetaan. Tuomo kaljan metsä. Äkkiä takas! Hei! Tää on just tämmönen. En osaa uida, en ole tarpeeksi humalassa. Joku ei kein. Älä
saa valita, sä oot silti renkaassa. Vittu meni nenään vittu. Soit se mun kamera. Sä kävit siellä. Soudetaan. Se on saunassa. Se on saunassa. Niin paljon ötököitä. Tuonne päin. Tää ihan just tuolla Jordanissa. Jordan. Yes. Ilta-auringon alla sanon, että mennään juomaan lisää kaljaa. Siellä oli pojat uimassa. Käytiin uimassa. Hauska uiminen. Mä rakastan uimista. Tykkään uimisesta. Nämä ne samat sanat kuin vuosi sitten takaperin. Aivan samat. Niin kauheasti ötököit. Niin paljon lihaa syötäväksi. Soudetaan! Kato. Pom, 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 pom. Mieti jos olisi semmoset niinku pianon, tiiätsä, niinku koskettimet tässä annettu sille plum, plum. Mitä sä soittaisit? Mä soittaisin sulle sen Alamäki-sinfonian. Mikä on Alamäki-sinfonia? Se kun kävellään rappusia alaspäin ja noin rappuset olisi niinku pianona koskettimet. Ai siis se vaan. On mutta hyvä meininki tää alla. Oh. Mä ajattelin lopettaa nyt tää hyvä meininki. Mä ajattelin mennä haastaa riitaa jonkun kanssa. Haastaa riitaa? Todellakin! Täällä on ollut liian hyvä meininki. Eetu me... Soudetaan. Tervetuloa tänne luonto-ohjelmaan. Tänään meillä on täällä tämmönen joku vitu vajaa husina. Siellä me nähdään ihan aito vajaa tusina, että siellä on niinku S-Beaks, Armoa isille ja Jori. Mikä vittu äijä tuolla? Mulla on yksi sana sulle, se on... Muuten Tyyni. Ja kun teet kiinnostaisi joku Tyynijärvi, ei mua ainakaan kiinnostaisi. Jos mä niin katsoisin tätä videota, koko ajan kelaisin, missä kohtaa tulee semmonen hassu juttu. On hytty siellä. Teillä on joku... Mikä teillä on meneillä? Tällaista. Niillä on menossa tollasta. Elokuva meininki. Täällä on jo kuvaukset meneillä. Nyt pitäisi tää viimeinen ilta vielä jaksaa ja... Mikäs tässä oikeesti jaksa tässä? Hyvässä seurassa. Niin kyllä voisin olla vielä yhden illan tämän jälkeen, mutta kaikki vittu hauska loppuu aikanaan! Nyt kannattais mennä uimaan. Vois mennä kyllä. Mut joo. Mä en nyt vielä pistä pakettiin tätä hommaa, koska on tässä vielä aikaa. No tässä kävi sitten niin, että sunnuntaipäivän kuvailut jäi kokonaan kuvaamatta. Ja se ahdistaa mua. Tai se ahdistaa mua, se sapettaa mua, koska mä en saanut mitään järkevää päätöstä tälle videolle. Ja se johtuu ihan vaan mun saamattomuudesta. No joka tapauksessa tusinat on nyt tusinoitu ja toivottavasti ensi vuonna jälleen vajaa tusina on Sotkamon sykkeessä. Itselleni jäi semmonen haikeen surullinen fiilis siitä, kun se loppui, koska tietysti tommosella porukalla noin hyviä ystäviä, niin sitä toivoisi, että se olisi vaan jatkunut ja jatkunut. Mutta niin kuin se menee, niin kaikki hauska loppuu aikanaan, niin myös vajaa tusina. Mä haluan kiittää teitä kaikkia, ketkä olitte mukana siellä. Teistä on tullut oikeasti, aidosti hyviä ystäviä. Sitten mä haluan kiittää striimiläisiä, kun jaksoitte siellä koneidenne toisessa päässä. Koneidenne toisessa päässä, mitä ikinäkään se tarkoittaa, mutta joka tapauksessa. Ja sitten mä haluan kiittää teitä katsojia, ketkä katsoitte tämän videon. Tääkin oli aikamoinen kynnys mulle editoida tätä. Musta on tullut todella laiska. Mutta niin kuin mä aina sanon, mä koitan parantaa tapani ja koitan olla aktiivisempi. Mutta mä en
lupaa mitään. Mutta joka tapauksessa kiitos koko vajaa tusinan poppoille. Olette mahtavia ihmisiä, hienoja ihmisiä, parhaita ystäviä. Kiitos. Tätä tuossa on odottaa.